Ensimmäiseksi palkitsemme parhaat sijoittajasivut. Pörssisäätiö ja sijoitusanalyytikot ry ovat arvioineet pörssiyhtiöiden sijoittajaviestintää jo yli 20 vuoden ajan. Yhtiöiden verkkosivut ovat erittäin tärkeä tietolähde, erityisesti yksityissijoittajille. Kaikkien yhtiöiden sivustot on käyty läpi ja pisteytetty tuomariston päättämien kriteereiden mukaisesti. Kilpailussa on tarkasteltu sivustojen ulkoasua ja myös käytettävyyttä, sekä sitä, kuinka yhtiö viestii sijoittajille seuraavista osa-alueista. Strategia, kasvu ja kannattavuus, taloudelliset tavoitteet ja historiallinen performanssi, pääoman käyttö ja operatiivisten riskien kuvaus sekä corporate governance ja vastuullisuus. Yhtiöitä palkitaan eri kategorioissa yhtiön markkina-arvon mukaan. Painissakin on painoluokat, niin suuret, keskisuuret ja pienet pörssiyhtiöt ja sitten First North-yhtiöt on arvioitu kaikki omina ryhminään. Saamme siis nyt lavalle samaan aikaan useampia palkittuja ja voittajia. Ja myös kilpailussa toiseksi ja kolmanneksi sijoittuneet, he tulevat saamaan myös kunniakirjan näistä hienoista sijoituksista. Näin on, eli kyllä kannattaa panostaa niihin yhtiöiden sijoittajasivustoihin. Mutta nyt on aika palkita voittajat. Aloitetaan First North-yhtiöiden kategoriasta, jossa kolmannelle sijalle sijoittui Lemonsoft, toinen oli Efecte ja ensimmäinen Loihde. Ja hypätään suoraan pörssiyhtiöiden pienten yhtiöiden kategoriaan. Kolmantena on SRV. Toinen Investors House ja voittaja tässä kategoriassa on Excel Composites. Suuret aplodit. Ja yhtiön palkinnon täällä on vastaanottamassa sijoittajasuhdejohtaja Sanna Ahvenniemi. Onneksi olkoon. Pörssiyhtiöiden keskisuurten yhtiöiden kategorian kolmas on Atria, toinen Kavegorion ja kategorian voittaa Alma Media. Alma-palkinnon vastaanotti sijoittajasuhde- ja viestintäpäällikkö Teemu Salmi. Pörssiyhtiöiden suurten yhtiöiden kolmas on Huhtamäki, toinen Sampo. Suurten yhtiöiden paras on rumpujen pärinää, jos olisi rummut. Kesko. Ja Keskon palkinnon vastaanotti sijoittajasuhdejohtaja Hanna Jaakkola. Onneksi olkoon. Eli annetaan vielä suuret aplodit kaikille palkituille. Kiitoksia teille.